Tervetuloa Tikkurilan urheilutalolle Vantaan Painekappiin. Sunnuntai on tarjonnut jännittäviä otteluja ja hienoa tunnelmaa. Paljon onnea, iskä! Paljon onnea, vaan! Tikkurilan urheilutalolla painit jatkuivat sunnuntai-aamupäivällä. Tässä kooste tapahtumista. Aamun ensimmäisessä ottelussa veli-Karri Suominen voitti Toni Metsomäen, mutta toisessa ottelussa Suominen taipui häviöön Venäjän Ruslan Isakovia vastaan. Lari Hirvi hävisi myös Suomiselle, joka vei Suomisen pronssiotteluun. Tosi hyvin ottelu meni, että yleensä on pieltä takkuulu noissa ekoismatseissa, mutta toi nyt meni ilman mitään sen kummempia ongelmia. Hyvä matsi alkuun. En tiedä. Nyt tuntuu jotenkin, että alkaa hiipumaan tää meininki. Hävisin sille kaverille, kenelle hävisin 2 vuotta sitten ja sitten otteluita perään. Ja on tässä nyt ollut pitkä kausi jo. Vähän väsynyt ehkä. Timo Kallio sai hienon voiton Maksim Safaryan taipuessa häviöön. Nyt tulee selätys, katsokaa. Näin. Vielä kun ehti. No, ensimmäinen ottelu, että koneen käynti, että oli taas nihkeet ja tuli vähän liikaa seisottu paikalla. Että siinä pystyisi, että tiukkaa pystypainia, että kumpikaan ei sano oikein kaverista mitään tehtyä pystystä. Että onneksi sain sitten ajettua se mattovuoro itselleni ja sai hyödynnettyä se. Seurasit tuossa vastustajan ottelua. Millä mietteellä seuraavaan matsiin? Näyttää aika kovalta, että Tuomaksella ei oikein ollut sanomista siinä matsissa. Kovaa taitaa tulla vastaan. No, ihan hyvä. Nyt ainakin itse kone käynnissä, niin se on hyvä. Kallio jatkoi vahvasti ja seuraavassa välieräottelussa voitti myös Labasanovin. Vielä ei ole huippukunnossa ja on aika noin 6 minuuttia kovaa käsipoinia, niin se varmaan haastavinta oli tässä matsissa. Ei mitään, pitänyt saada vähän palauteltua itsensä, että jaksaa painaa seuraavan 6 minuuttia. Ei mitään, hyvänä mieli. Kiva aloittaa aina kisat voimalla. Jani Haapamäki voitti ottelun Venäjän Ruben Minasuania vastaan, mutta myöhemmässä ottelussa Haapamäki ei pärjännyt Niemistöä vastaan. Ottelu oli erittäin tiukka ja tasaväkinen ja yleisön hurratessa voiton 5-4 vei Niemistö. Voiton myötä Niemistö nähdään finaaliottelussa. Viron Rauno Pajuviidik ja Oskari Lehtosen ottelussa nähtiin vakavalta näyttävä loukkaantuminen, kun Pajuviidik otti kravaattiotteen Lehtosesta ja Lehtonen kaatui matolle. Lehtonen vietiin lepäämään ja tilanteeseen nähden hän on kunnossa.
Valtteri Moisio otti voiton ottelussa Lapasanovia vastaan. Hyvä Valtteri. Jälleen säännö. Voittajana Valtteri Moisio, KV. Kisojen johtaja Tuija Lintunen, mitenkäs kisat ovat sujuneet tähän saakka? Kiitos kysymästä. Hyvin on mennyt siis suomalaisittain minun mielestäni hyvin. Mä oon jotenkin kotikutoinen ihminen ja aina tykkään, kun suomalaiset pärjää, että nyt tulevissa finaaleissa on joka sarjassa suomalaista väriä mukana ja se on aika harvinaista. Mulla on pitkä kokemus näistä kisoista ja harvinainen, mukava, yleisölle todella mukava finaalitapahtuma tulossa. Mitenkäs järjestelytoimikunta, onko kaikki järjestelyt sujuneet mainiosti? Kyllä ne sujuu. Meillä on aika tämmöinen tiivis, pitkäaikainen järjestelytoimikunta ja paljon hyviä, mukavia talkoolaisia. Niin kyllä on sujunut. Ei meillä ole sattunut tällä yhtään mitään, mitä ei ole pystynyt korjaamaan. Lukumääräisesti minkälainen määrä talkoolaisia täällä tähän tämmöiseen järjestämiseen tarvitaan? Vantaan painikupissa on perinteisesti 50-70 talkoolaista. Niin siinä lukemassa, mä luulen, että nyt täällä on joku 60. No, nämä on ollut pikkasen niin kuin harjoituskisat siinä mielessä, että täällä testaillaan kaikkia EM-kisoissa, joka on toki siis isompi areena, että me vaihdetaan tuohon naapuritaloon täällä Tikkurilan urheilupuistossa ja puitteet on paljon niin kuin isommat ja hienommat ja saadaan toki sitten enemmän katsojiakin, mutta me sama porukka, joka tekee nyt Vantaan painikuppia, niin jatkaa sitten vahvistettuna kohti EM-kisoja. Nyt ja tulevaisuudessa edullinen energia tulee maasta. Stiebel Eltron. Markkinoiden tehokkain maalämpöpumppu. Ota yhteyttä alueesi edustajaan. Stiebel Eltron. Saksalaista energiatehokkuutta. Viking Cinderella palaa hetkeksi Helsinkiin. Kerätkää kaveriporukka kasaan ja lähtekää nauttimaan Itämeren parhaasta viihteestä. Varaukset osoitteesta vikingline.fi. Näistä painitrikoista, että miksi nämä värit on pelkästään punainen ja sininen? Mikä historia siihen liittyy? No historia on aika lailla semmoinen, että aikaisemmin on ollut vähän eri värejäkin siinä käytössä, mutta pääsääntöisesti nyt viimeisen 50 vuoden aikana on ollut punainen ja sininen. Eli selkeät värit trikoissa. Nyt tällä hetkellä on selkeästi se, että pitää olla vähän sitä lahjetta siellä, mikä aikaisemmin ei ollut tätä mukana, mutta nyt on, mikä on mun mielestä ihan hyväkin asia. Ja sitten täältä kyljestä pitää olla peitettynä iho ja sitten selkeästi se pääväri pitää olla punainen tai sininen. Siellä saa olla vähän muutakin väriä, mutta se pääväri pitää olla punainen tai sininen. Eli muistaakseni oliko 60% pitää olla sitä pääväriä. No jossain vaiheessa olikin kuosillisia, että mullakin on ollut semmoisia aika naurettavan näköisiäkin trikoita joskus aikoinaan käytössä, että onneksi on nyt vähän niin kuin vähemmän kuosia. Kerro vähän niistä naurettavan näköisistä trikoista ja kuoseista, tämä on erittäin kiinnostava. No mä en muista mitä kuvioita siinä oli, mutta kyllä mä nyt kun olen katsonut sitä, niin siinä oli jonkun näköisiä täpliä tai jotain ja kyllä en enää koskaan laittaa semmoisia trikoita päälle, mutta silloin ne olit mulla päällä joskus juniorina. Tässä on ollut puhetta vähän painitrikoiden uudistuksesta mahdollisesti, että tämä hiki on tämmöinen ongelma, että painijat ei pääse tarttumaan toisiaan. Niin onko siitä sulla kertoa yleisölle joku hauska tarina? Niin, en tiedä tästä asuvaihdosta, että olisiko siinä sitten mitään järkeä, että jonkinlaisessa sukelluspuvussa niin painittaisiin. Ja en tiedä sitten miten naiskatsojat siihen, onko se mieluummin sitten, että ollaanko yleisosattomissa vai alaosattomissa, että mikä se olisi isolle yleisölle sitten parempi. Mutta niin kyllähän se tietty se hiki on siinä semmoinen, joka välillä häiritsee ja joskus on saatettu jotain urheilijoita jopa vähän rasvata, että se on vähän vielä liukkaampi, mutta kyllä se kun oikein tiukasti kiinni käy, niin kyllä se kaveri sieltä lentää.
kun mä tuossa kattelin sun korvia, niin sulla ei ole niin kuin ihan mahdottomat kukkakaalit ja sä oot kuitenkin EM-pronssimitalisti, niin miten sä oot säästynyt näiltä kukkakaalikorvilta? Jaa, mulla on ollut varmaan semmoset lerput, löysät korvat tai sit mä oon ollut niin helkutin hyvä painija, että mä en oo antanut puristella. No, kyllä ainakin nuoret pojat tuntuu olevan silleen, niin kuin, vähän niin kuin toivoo, että tulisi kukkakaalit. Että ainakin itse muistelee omaa aikaa, että mä niin kuin toivon, että ei tulisi kukkakaalit. En tiedä, oliko se sitten ulkonäkökysymys vai mikä, mutta nykyään pojat haluaa vähän katuuskottavuutta siinä, että ei haittaa, jos tulee kukkakaalikorvat. Iltapäivän toisessa ottelussa kohtasivat Jani Haapamäki ja David Akopyan. Ottelussa Haapamäen kisakunto ei pettänyt ja hän otti hienon voiton Akopyöstä. Haapamäelle sarjan 60 kiloa pronssimitalli. Ja näin voittaja Jani Haapamäki. Ja hänelle siis pronssia. Jussi-Pekka Niemistö oli iskussa Ivan Fedetovia vastaan. Yleisön kannustaessa rajusti ottelu päättyi Niemistön pistevoittoon. Ihan hyvin, että pari virhettä tein siinä pystypaini hommassa, että vähän höntyili ja annoin vähän liikaa siimaa kaverille, että se pääsi ottaan pinnoja. Mutta kyllä se ihan hyvin meni. Ja nyt meillä on haastattelussa Markku Ylihannuksella ja kysytään muutama kysymys liittyen maailman paras dokumenttiin. Miten vaikeaa on lähteä purkamaan omaa elämäänsä ja henkilöhistoriaa paloiksi? Niin, en mä tiedä onko se vaikeaa, mutta se on ihan mielenkiintoista kyllä, että oikeastaan toi oli ihan kiva projekti sillä tavalla, toi kirjajuttu ja sitten tämä dokumentti myös, että mä en oikeastaan 2008 varsinaisesti tehnyt mitään semmoista tai klousannut tavallaan omaa uraani koskaan, että se tuli tuossa dokumentin ja kirjan myötä tehtyä sekin projekti niin kuin huolellisesti. No en mä tiennyt sen oikeastaan, siihen hyppäsin mukaan niin kuin kysyttiin ja se oli ihan mielenkiintoinen tosiaan paketoida se ura sillä tavalla ja muistella niitä vanhoja ja siinä kaivettiin paljon vanhoja videoita esiin ja sitten noista haastatteluista tuli semmoisia ihan mielenkiintoisia asioita tosiaan, mitkä oli jo unohtunut. No ei nyt tietysti kaikkea pidä aina kertoa, että jotain pitää säästää itselle ja pitää niin kuin lähipiirin tiedossakin, että ei kaikki kuulu kuitenkaan tuohon kirjaan, että jotain pitää säästää itselle. Timo Kallio joutui virolaisen Ardo Arusaarin pyöritykseen. Arusaarin vyöryttäessä Kalliota suomalaisen nenä aukesi verta vuotaen. Arusaar voitti lopulta tiukan kamppailun pisteen 5-3. No, en päässyt oikein kaverin rytmiin siinä alussa. Että se oli semmoista kiinni irti juttua ja sitten vähän meni sen vauhtiin siinä. En saanut omaa systeemiä toimimaan, niin kaveri sai sitten. Ja sitten kaveri oli matossa parempi, että siihen se loppupeleissä sitten kaatui. Oma puolustus ei toiminut matossa. Veli-Karri Suomisen ottelu alkoi tasaisesti järjestävän seuran Ylä-Tikkurilan kipinän painija Werneri Värekoskea vastaan. Koko viikonlopun ajan vahvasti esiintynyt Veli-Karri otti kuitenkin lopulta ylivoimaisen pistevoiton. Vantaan Painikap huipentui Valtteri Moision ja Ruslan Isakovin otteluun. Yleisö kannosti äänekkäästi Moisiota, mutta voittajaksi selvisi Isakov.
Painikauppa oli tässä. Suomi saavutti 12 mitalia, joista 1 oli kultainen. Sen toi Jussi-Pekka Niemistö 60 kilon sarjassa. Tikkurilan urheilutalolla jatketaan ensi keväänä painin EM-kisojen merkeissä.